Hi, hi, welcome back to the channel. So today we're going to be reacting on Speedy Show National Pension. Let's check this out. Don't forget to like, comment, share the video. I really appreciate that. Päivää. Päivää. Minä olisin halunnut nostaa kansaneläkkeeni tämän kuun tukiosan. Ja mikä on nimi? Simo Salminen. Ja sosturvatunnuksen loppuosa? 1, 2, 3, 4. Ja pieni hetki. Kiitos. Minä olisin halunnut nostaa kansaneläkkeeni tämän kuun tukiosan. Ja mikä on nimi? Minä olen Simo Salminen. Eli mikä on sosturvatunnuksen loppuosa? Jaa, se on 1, 2, 3 ja 4. Mitäs pelleilyä tänään? Niin mikä? Oletteko te kaksosia? Ketkä me? No siis te, jotka siinä seisotte. No en minä ole nähnyt ikinä ton näköistä miestä. Enkä minä ole nähnyt ton näköistä miestä. Ja jos olisin nähnyt, olisin kyllä pyrkinyt heti unohtamaan. Kyllä tässä nyt on jotain hämärää. Teillä on sama nimi, teillä on sama sosturvanumero, te olette aivan samannäköisiä. No se nyt ei mulle kuulu, minkä näköinen joku toinen on ja mikä nimi sillä on ja mikä numero sillä on. No eikä mulle kuulu toisten asiat. Niin, että kansaneläke pöytää ja äkkiä. Sama täällä. Kyllä minun täytyy nyt kutsua johtaja tänne paikalle. Johtaja, voisitteko te tulla tänne, johtaja? No, mikäs täällä nyt on hätänä? No kun nämä herrat haluavat nostaa kansaneläkkeen samalla nimellä ja numerolla. Sitä ollaan Simo Salmisia vai? Niin, minä olen. Ja minä. No, mitäs minä nyt teen, enhän minä palataan molemmille rahaa. No ettepä tietysti. Nämä herrat nimittäin esiintyvät televisiossa. Tämä on nyt semmoinen televisiotrikki vaan. Ai siis mikä? Televisiotrikki. Ja minä en ole mikään rikki ollenkaan. Minä olen Simo Salminen. Niin, ja minä olen Simo Salminen. So who is now the right person? Rahat pöytä jäkkiä. Sama täällä. No. Kuulkaa, jos herrat alkaa esittää televisiotrikkejä television ulkopuolella, niin se on jo rikos. Ja turpa tukko, rahat pöytää. Samat sanat. No tämä menee nyt jo vähän liian pitkälle. Ulos täältä! Ulos! Tämä nyt on vähän liikaa. Eilen täällä kävi 4. Spede Pasasta ja toissa viikolla 58 loiria norppeumassa noita kansaneläkkeitä. Kyllä minä ne loirit vielä kesti. This was super interesting and super hilarious. Like, I'm just thinking out loud, who are they going to give that pension? Because you, they are bearing the same name, the same code, like. Anyways, let me know your thoughts, guys, on the comment section, and let me know what went down on this particular episode if you've seen it on the comment section. Thank you so much for sticking around with me this far. I'll see you guys next time.